No niin, esittelen tässä tämän mun Pelicans ja reipaskokoelman, että lahtelaista jääkiekkoa tässä. Siinä on ensimmäinen 99-2000 Pelicansin ensimmäisen liigakauden kortteja nämä. Siellä on Sami Lehtisestä erikoiskortti. Sitten on seuraava kausi siinä. 0001 kausi siis. Siellä on muun muassa maskikortti sitten Lehtisestä. Sitten on 0102 kautta. Sitten lähtee 0203 vuosi. Siellä on muun muassa Setzingeristä sitten virallinen nimmarikortti ja tuollaisella Redemption kortilla on saanut sen silloin. Sitten 0304 kausi on tämä. 0405. Siellä on noita virallisia nimmarikortteja kanssa. Lehtonen, Kakko, Viiding, Salonen ja Hirvonen on siinä. Ja tuolla on vielä Saarinen, Toni ja Saarinen Jesse ja Jesse Velling ja Toni Koivunen nimmareissa. Siinä on Nurmisesta pari Pureskils-sarjan korttia, ruotsalainen sarja. Sitten on 0506 kausi starttaa tuosta. Ja siitä multa löytyy näitä printing platejäkin myös. 1/1 ja siellä on muun muassa Antti Niemi. Takana näkyy. Ne on keltaisen värisiä kaikki. Keltaiset värilaatat tosiaan. Siinä on erikoiskortteja sitten ja 0607 kausi. Ja siellä on Niemestä muun muassa noin eri versiot kaikki ja samoin Heleniuksesta löytyy Niemestä nimmari ja Jesse Saarisen nimmari. Sitten 0708 kausi. Ja siellä on myös Niemestä noin versiot ja Satosaaren maskista löytyy kaikki versiot kanssa. Nimmareissa on Jantunen, Karo Koivunen, Kakko ja Sopanen. Sitten 0809. Ja siellä on taas erikoiskortteja kaikki ne versioineen. Ja nimmareissa Laurila ja Komarov ja Samuli Suhonen. Sitten taas 0910 kausi. Ja siellä on Sopasen paitakortti. Ja siinä on Redemption kortti, millä sen on saanut. Nikkilän nimmari, Kakko, Jantunen, Jesse Saarinen ja Vili Sopanen on nimmareissa. Sitten seuraava kausi taas. Ja siellä on Dwight Helmisestä löytyy paitakortti nelivärisenä. Ja Redemption Niko Hovisen nimmari. Latvala, Aaltonen, Sihvonen ja Paakkolanvaara myös nimmareissa siinä. 0910 kausi on tämä. Ja siinä on erikoiskortteja, muun muassa Hovisen maskikortti. Ja siellä on Latvala, Seikola, Lash, Hotsman ja Luttinen nimmareissa. Itse asiassa tää on viime kausi, eli 11-12 kausi. Ja siellä on sitten Hovisen paitakortti ja Sopasen patch hienolla palalla. Ja siellä on Dwight Helmisen patch-kortti myös. Sitten tuolla on tollanen promokortti, missä on Hovinen siinä kuvassa. Ja
Aigar Cyprusin jääkiekkolehtikortti. Ja sitten tässä on tällaisia, missä on taustapuolella vaan Pelikanssin paidassa nämä pelaajat. Siellä on toisen joukkueiden paidoissa sitten etupuolella. Ja siinä on sitten vielä muuta. Siinä on Veli-Pekka Laitisesta tommonen joku Test Proof kortti. Sitten siinä on karkkikiekkotarroja. Muutama pelikortti. Pääsiäismunan kuharet ja sisälmykset siinä. Siinä on itse pyydettyjä nimmareita sitten nämä. Siinä on muutama lätkäliigapaperi, missä on Pelikanssin logot. Ja siinä on kiekkojuustokortteja. Niitä on kaikki 7 kappaletta löytyy, mitä noit on neliönmallisia. Sitten niistä on vielä pyöreänmalliset versiot, mutta niitä mulla ei ole yhtään. Siinä on Pelikanssin oma joukkuejulkaisu. Team Issue-sarja. Sitten siinä on muutama, niistä on nimmari-versioilla mulla kanssa tossa. Siinä on tällainen mitallisarja. Jetmanin Pelikanssin oma julkaisu. Ville Kiiskinen on siinä vaan Saipan paidassa, kun se on legendaarinen divaripelaaja Pelikanssin ajolta silloin. Sitten siinä on reippaan 93-94 sarjaa. Siellä on 94-95 noin ensimmäiset 3. Ja tosiaan 93-94 kaudelta on tää sarja. Reipas Lahti nimellä mentiin silloin. Sitten siinä on Erkki Laineesta tommonen harvinaisempi koulutarvikesarjan kortti 80-luvulta. Vihjetietokilpailutarra, mitä tuli karkkipusseissa aikoinaan. Sitten on 91-92. Toi on 90-91 kauden logotarra ja sitten nämä on tosiaan 91-92. Siinä on molemmat versiot löytyy sitten noista. Jantusesta mulla puuttuu vielä toi toinen versio. Sen ero on vaan tässä alareunan liigatarrassa tosiaan. Siinä on 92-93 kausi. Suklaavohvelitarroja tosiaan nämä. 93-94 kausi on tämä sitten. Siinä on sitten aina rivissä muidenkin joukkueiden pelaajia noissa. Ja joukkuepalapelitarroja on siinä sitten. Muutamasta mulla puuttuu noin reunaraamit niistä, että ne pitäisi jossain vaiheessa saada sitten vielä ehjänä versiona. Kiekkoreipas 82, Sunsetin julkaisema kortti. Sitten siinä on vanhempaa 80-luvun materiaalia. Tää on lätkäjuomasarja. Sieltä puuttuu yksi. Holtarin Jukka on puuttuva siitä. Sitten siinä on Kiekkoilijat kuvina-sarjaa tämä. Sitten siinä on samaa sarjaa koko arkki. Tuon näköinen taustaltaan. 78-79 vuodelta. Yrjö Hakulinen on siinä esimerkiksi reippaanukoista. Sitten tää on harvinaisempi sarja. 66 vuoden championi. Siinä oli reipas oli vielä silloinkin Viipurin reipas nimellä mentiin. Se löytyy onneksi kaikki reippaan kortit jo siitä sarjasta. Sitten tässä on lopussa vielä näitä Lahdessa pelanneita NHL-miehiä. Elorannasta on siinä useampi kortti. Sitten muista mä oon ottanut tänne yhden kortin per pelaaja aina talteen. Don Katz, maalivahti siinä, Blomqvist, Summanen. Sitten siellä on Nurmisen Pasi, Karri Rämö, Antti Niemi, Janne Laukkanen, Toni Lydman, Anssi Salmela, Petteri Nummeliin, Sami Helenius, Kari Haakana, Timo Pärssinen, Ilkka Pikkarainen, Lasse Pirjetä, Iiru Järvi, Matti Haakman, Mark Lamout, Ryan O'Mara, Danny Richmond, Lee Goren,
Mike York, Dwight Helminen, Toporowski, Roman Vopat, Jason Bonsignor, Sean Avery, Karl Corazzini, Grigori Pantelejev, Jiri Latal, Brian Fogarty, Zdeněk Blatny, se, ja sitten on vielä Leo Komarovista tollanen Venäjä-sarjan kortti siinä. Sitten siinä on muutama uuden peli kanssa, toivottavasti tähtipelaajan Angelo Espositon kortteja. Sitten katsotaan seuraavaksi toi Team Issue-kansio vielä. Eli siinä on, lähtee viime kauden, eli 11-12 kauden nimmarikortit pelikanssin itse julkaisemat. Ja siellä on aina toisella sivulla sitten tuolla taustalla eri pelaajat. Ja tästä lähtee sitten edelliskausi taas siitä, eli 10-11 kausi. Ihan tyylikkäitä kortteja on pelikansio on itse julkaissut. Räsäsestä ja Nurmisesta puuttuu nimmarit noista. Pekko Pelikaanikin on siinä sarjassa ollut. Siinä on taas edelliskautta. Ja siitä vaihtuu taas vanhempaan kausi kerrallaan aina. Ja siinä on sitten isommat kortit nyt näistä tämän kauden pelikansjulkaisuista, mitä äsken oli. Äskeisessä kansiossa oli ne tavallisen kortin kokoiset versiot näistä. Niin näissä ei ole nimmareita nyt ollenkaan, paitsi Karo Koivunen on ainoa missä on niistä nimmari sitten. Sitten tässä mennään 06-07 kausi on tämä. Sitten siinä on 05-06 kautta. Siitä mulla on joku 3 korttia vasta, että ne on ollut kiven alla. Siinä on sitten näitä vanhempia 02-03 muistaakseni tää. Siellä on edesmennyt Martin Čech muun muassa. Tästäkin sarjasta mulla puuttuu vielä aika paljon. Ihan tarkkaa tietoa ei ole kaikista edes, että mitä on olemassakaan, mutta sitten siinä on ilman pelaajan kuvaa tämmösiä kortteja kanssa. Sitten siinä on ensimmäiseltä liigakaudelta tämä sarja. Ne on kaikki siinä kasassa. Sitten siinä on pelikanssin joulukortteja. Siinä on tollasia lätkälegendat-kortteja. Niissäkin mulla on vielä puutteita sitten. Noin 3 vasta löytyy niistä. Antti Niemen Stanley Cup nimmarikortti. Maailmanmestarit-kortti on siellä myös. Sitten siinä on 70-luvulta pari reippaan julkaisu. Ja siellä on vielä Koskisen Hannu samaa sarjaa. Sitten tässä on Sipsipussissa. Sipsipusseja oli aikoinaan liigajoukkueiden logoilla, niin se on siitä leikattu. Siinä on jotain oheismateriaalia sitten. Muun muassa liiganousun pääsylippu Kalpaa vastaan silloin, niin se on pitänyt tallettaa. Siinä on myös jotain oheismateriaalia, tarraa ja muuta. Sitten nämä loput, mulla on täällä näitä otteluohjelmia vaan. En viitti niitä nyt tarkemmin alkaa kuvaamaan, mutta kaikki pelit missä on tullut käytyä, niin on laittanut ne talteen myös sitten. Kiitokset, tämmönen esittely.